kuullut pitkästä aikaa tällä viikolla päässyt jokeripeleihin. Miltä matsit on näyttänyt? No ihan hauskaa. Hauska olla taas areenalla katsomassa pelejä. Tiistaina oli katto ekan peliä ja torstain peliä ei väliä. Nyt on taas täällä. Että hieno homma. Kiva katsojille, että pelit alkaa jo elokuussa. En tiedä pelaajista sitten, mutta niin katsojille ihan mukava, että pääsee katsoa heti elokuun loppupuolen lätkä. Jos sun pitäisi vähän avata jokereiden pelikirjaa, niin miltä se on näyttänyt nämä pari peliä? No en mä oo ihan sillä silmällä kattonut sitä peliä niinku pelikirjaa. Ihan hauska ylipäätänsä nyt taas kun kiekkokausi on käynnissä, niin seurata vaan pelaajia ja lätkää ylipäätään. Et en oo ihan noita pelitaktisia juttuja katsellut. Miten sun oma kesä on sujunut, mitä siihen on kuulunut? No ei, ihan rento kesä, että treenailu ja lomailu. Että ihan normi, mitä tässä nyt on muutamat viime kesät tehty. Et, treeniä ja lomaa ja virtaa täynnä takaisin tonne Jenkkiin. Se on varmaan aina kiva kauden jälkeen kuitenkin tulla Suomeen viettää kesä. No totta kai joo, että pitkä kausi siellä Jenkeissä ja aina mukava tulla kotiin ja viettää nämä muutamat kuukaudet tässä. Että, Suomen kesä on kyllä hieno. Sä oot muutaman vuoden siellä nyt ehtinyt olla. Mites pulkkinen on muuttunut siinä ajassa? No en mä tiedä oikeastaan mitenkään muuttunut, että tietenkin tässä muutamat vuodet ollut siellä, että ikään tullut lisää, mutta ei ihan samalla ja samalla yrittää pelaa kuin silloin aikanaan jokereissakin, vaikea sanoa mitä mä olisin muuttunut. Jos tekee tämmöisen johtopäätöksen, niin aika kova breikki oli se viime kausi ja viime kauden loppu varsinkin playoffien maalikuninkuus AHL:ssä. Varmasti hyvä ponnahduslaute tai lähtökohta sitten taas seuraavaan kauteen. No totta kai se on aina hienoa, kun onnistuu ja itseluottamus se yleensä vaan kasvaa silloin kun pelit kulkee. Nyt on hyvä fiilis ollut tää kesä ja ihan intoa täynnä on lähdössä takaisin. Nyt pitäisi vaan pystyä ryöstämään sitten pelipaikka ja sitä kautta. Niin, miltä Detroitin ensi kauden nippu näyttää? No se on aika samanlainen kuin oli viime vuonna. Ei ole itse asiassa pelaajat paljon vaihtunut. Muutama uusi kaveri tullut ja aika paljon jätkiä pysynyt siinä. Että samanlainen nippu kuin oli viime vuonna. Ja toki valmentaja on vaihtunut, että vähän uusia kuvioita saattaa sitä kautta tulla. Mutta mun mielestä se vaikuttaa tosi hyvältä paketilta. Niin tossa Teukan kanssa juteltiin, te pelaatte tietysti eri konferensseissa, mutta siellä taitaa olla kuitenkin keskinäinenkin matsi tulossa. No joo, mä en ihan varma tosta sarjaohjelmasta ole, mutta eiköhän kaikki joukkueet ainakin kertaalleen pelaa toisensa vastaan. Ihan hienoa päästä pelaamaan ja ainakin harjoituspeleissä ollaan aina Chicagoa vastaan pelattu muutama kerran. Kyllä saa Teukkaa vastaan luultavasti muutama kerran vääntä. Niin käyt ottaa hyvät niitit sieltä. Joo, katsotaan. Ei se ikinä ole mun peli ollut se niittaaminen, mutta ihan hauska päästä pelaamaan ja odotan kyllä innolla, että pääsee pelaamaan. Jos pari sanaa jokereista, niin tietysti nyt olet ollut siellä jonkin aikaa, niin kuinka paljon olet ehtinyt jokereita seuraamaan? No kyllä mä seuraan ylipäätänsä aika paljon SM-liigaa ja KHL ja muitakin Euroopan sarjoja. Kuitenkin ihan hyvin Jenkeissä aikaa sitten treenien ja pelien välissä, niin tulee seurattu aika paljon lätkää ylipäätään. Jokereitakin totta kai sen mitä on kerennyt, niin hienoa oli nähdä, että viime vuosi meni niinkin hyvin kuin se meni. Tosi hieno homma. Loistavaa, kiitos. Kiitos.